No niin, tervetuloa uudelle kanavalle. Ää, Innostuin nyt vähän, kun Clash Royale on ruvennut taas poppaamaan, niin ajattelin, että rupean tälleen videomuodossa päivittelemään, miten tää lähtee käyntiin. Täälläkin on nyt pitkä tauko, en edes muista milloin se viimeksi pelannut Clash Royalea. Ja lähdetään tämmöisellä dekillä kattelee. Hawk Rider dekit on aina ollut yksi ja meikä omia lemppareita. Eli tää on varmaan se aika perinteisin Hawk Rider dekki, mistä löytyy Hawk Rider itse, Ice Golem, Musketeer, Fireball, Kannoni, Logi, Ice Spirit ja Skellet. Ja mulla on ihan ok levelit korteilla, kaikki kortit on 14-15 level, taitaa olla nykyään se maksimi. Ja uusi juttu itellä on nää Evolvet korteissa. Mutta mulla ei vielä ne on auki, vaikka ne hyvä olisi olla kyllä auki. Ehkä mä saatan nyt tuleville videoille päivittää tää dekin maksiin, myös ne Evolvet mukaan luettuna, mutta sitä pitää nyt vähän vielä miettiä. Ja tällä dekillä lähdetään liikenteeseen ja vähän vielä esittänyt akkonta, eli ihan alusta asti ollaan tosiaan pelissä ollut mukana, mutta ei niin hirveästi kumminkaan niinku pelailtu, että aika sille on-off tyylillä, että saattanut välillä olla vuosienkin taukoja. Ja nyt viikko sitten rupesin uudelleen pelaamaan, niin tässä oli myös tullut tämmönen uusi pelimuoto, joku Merge Tactics. Pari päivää sitä pelasin ja pääsin tuonne Diamondiin. Mä en oikein tiedä, tossa ei oikein niinku, en mä tiedä hyövääkö tota edes pelaa. Se on hauska pelimuoto, mutta en tiedä hyövääkö sitä niinku silleen grindata. Legacy Best 5681 pyttyä. En tiedä yhtään onko se hyvä vai huono. Ja niin kuin näette, niin voittoja yhteensä tällä koko Clash Royale uralla on 3056, eli ei nyt mitenkään maailman niitä ole pelattu. Luulisin, että tuo on vielä aika pieni luku. Ja ei siinä mitään, lähdetään katteleen tonne peliin ja olkaa armollisia, tosiaan pitkä tauko on ollut itellä tässä ja ei nyt ikinä varsinaisesti mikään maailman paras peluri on ollut anyway, mutta lähdetään katsoa miten tää kehitys lähtee tästä käyntiin video kerrallaan ja otetaan jokunen peli nyt tähän ensimmäiseen introvideoon ja katsotaan miten se lähtee rullaamaan. Pelataan heti hoki tonne, nähdään vähän mitä kavereita löytyy. Okei, siellä oli ainakin Dirt Goblin ja Tesla. Okei, sieltä tulee. Sielläkin löytyy hoki. En tiedä. Okei, oli hyvä no skeleetkö. Onko se Vines vai mikä ihme tuo, jos on tuo kortti. Pelataan sinne hoki heti vastaan, niin se joutuu jotakin tekee. Ehkä ihan ok fireballi tohon. Se on näköjään 15 levelinen exekutioneeri. Saa nähdä onko siellä paljon muita. Okei, tuo on ehkä ihan hyvä logi. Katsotaanpa. No ehti se pari kertaa tykittää. Ihan ok deffi. En tiedä olisiko voinut tehdä jotain paremmin. Vetää vaan taas hogia tonne. Sieltä kyllä tulee se Tesla siihen aika varmasti. Joo, otetaan tuo fireballi kun saadaan molempi hitti siihen torniin. Okei, se joutuu pelaamaan nyt tonki. Okei, sieltä tuleekin ensimmäinen Evolve. Otetaan musketeeri tohon ja ehkä jopa pelataan tuo Ice Golem tuohon sitten. Mä en oikein tiedä mitä tuo edes tekee tuo Executorin Evolve. Ja lähdetään hogilla taas vastahyökkäykseen. Okei, tuossa on ehkä yksi mun inhokkikorteista pelata vastaan. En tykkää yhtään. Joo. Vähän joutaa nytten käyttää
käyttämään eliksiiriä tähän deffiin. Joo, no, ei nyt maailman huonoiten mene. Otetaan Fireballilla tuo Toweri pois ja sitten otetaan tämmönen defensive tyyli tähän sitten. Okei, se ei näköjään ota tuota hogiakka tuolta. Nice. Nyt kun lähtee tuo... No joo. Mikähän taisi olla itseessä jopa siinä sitten. No, nice, keke. Siellä oli itseessä ehkä jopa isompi levuiset kortit ja King Tower ainakin oli yhden isompi, niin ollaan tyytyväisiä tähän voittoon. Ja lähdetäänpä uuteen peliin samoin tein. Siellä on taas 14 King Tower. Kaveri ei pelaa vielä mitään. Okei, sieltä tulee logi. Okei, vitsi. Mä voisin ehkä fireballittaa tän. Okei, ei tullut mitään muuta. Otetaan, okei. Otetaan vaan hoki tohon. Pari skelleä tonne. En tiedä onko sitä mitään hyötyä. On sitä varmaan, joo. Ihan targettaa niin. Okei, sieltä tuleekin sitten taas Mega Knight. Otetaanpa tuo logilla pois. Joo, jos kerätään hoki laittaa tohon, niin lähdetään kattelemaan miten käy. Okei, nyt saatiin jo muutama hitti torniin. Nice. Ihan hyvä startti. Luotaan tonne tommonen, että saa vähän eliksiiriä kulutettua. Sieltä tuleekin sitten... No, ja katsotaas. Okei. Oi, nyt kyllä pelattiin aika huonosti. Tästä ehkä taas torni tekee muutama. Aika jaa, siellä onkin. Siellä onkin Evolve. Mega Knight, vai miksi sitä nyt sanotaankaan. Otan tohon vielä tuo logiikin. Ai. Siellähän nyt taas sitten se. Tuo on kyllä ikävä. Ikävä. Joo. Oikein tiedä miten me päästäis tonne tornille. Saadaanko nyt yhtään hittiä? Saadaan. Vai saatiinko edes? Otettaisiin tuo fireballikin tonne.
Sen tulee toki. Tää fireballikin ton. Ehkä logiikin varmuuden vuoksi. Okei, se ei ole pakollinen. Tää oli yksi varmuuden vuoksi fireballi tonne. Okei, se oli aika tiukka peli, mutta onnistuttiin voittamaan. Se oli vähän tiukempi peli. Harvoin tällä tasolla vielä menee tämmöiseksi nyhyväilyksi. Otetaan vielä yksi peli tälle videolle. Ja toki, mikä tää ekan videon idea on, että mulla ei nyt mitenkään erityisen mitään YouTubettajan kokemusta on, niin jos tätä kukaan ikinä vahingossakaan tulee näkemään tätä videota, niin saa antaa palautetta sitten kaikesta mahdollisesta. Kaikki palaute otetaan kyllä vastaan. Okei, täällä on nyt joku mestaripeluri selvästi. No kyllä tekee ilkeästi läpykkä. No. Katsotaanpas miten täällä. Mekin saatiin ihan hyvin tonne tornin damakea. Tuo on kyllä aika ilkeä kaveri kyllä tää. Mä oikein edes tiedä miten tuo hitto toimii. Pelataan vähän tänne se joutuu. Okei, nyt tuolla jäi noin vähän HP. Okei, nuo taitaa tulla nyt kyllä läpi. No yksi. Mekin varmaan saadaan torni tuolta. Nice. Nice. Tätä login valmiiksi tuohon. Mä tiedän. Okei, se meni ihan hyvin. Ja. Sillä on vielä vähän tuolla työmaata, niin me voidaan periaatteessa. Okei. Pelataan tuo hoki tohon, niin. Nice. Tähän menee oikein mallikkaasti. Okei, ehkä vähän oli turha logi. Oho, en tiedä noista skeleistä kyllä. Ja nyt voidaan kyllä laittaa vähän painetta täältä. Tuo voitais ottaa. Oho, no joo. Ihan ok logi. Päästään taas lyömään painetta tänne. Ja aika kivuton voitto. Mutta joo, se voisi olla tosiaan nyt tän ensimmäisen videon päätös tässä. Ja niin kuin sanoin, kaikki palaute otetaan vastaan. Ja varmaan tällä kanavalla tuutte aika paljon näkemään just tätä Hog Riderilla pelaamista, kun se on ollut aina vähän se mun juttu. Ja ei siinä mitään. Katsotaan, jos seuraavalle videolle saisin päivitettyä ton dekin maksiin, eli 15 kaikkia pari evolvea mukaan. Se yleisimmät evolvet taitaa olla tuo Kannon ja Skeleton. Ja ei muuta kuin vaan kiitoksia kaikille ja nähdään seuraavalla videolla. Nice!